No niin, tervetuloa puhumaan ryhmävasusta ja sen käyttöön ottamisesta. Jos aloitetaan siitä, että kertokaa, miten ryhmävason käyttö lähti käyntiin, kun olette sen silloin aloittaneet. No, itsellä se oli aika jähmeä, että meillä oli silloin uusi tiimi integroidussa erityisryhmässä, uudet lapset ja oli paljon sovittavaa ja asiat haki tosi pitkään paikkaansa ja silloin vielä oli semmoinen, en tiedä oliko koko Espoossa ja kaikissa taloissa, mutta meillä oli semmoinen deadline saada se vielä marraskuussa valmiiksi. Että sitten sinne tuli lätkästyä vähän sitä sun tätä vähän sinne päin ja sen jälkeen se autoasti kyllä unohdettiin koko ryhmävasu silloin ihan ekalla kerralla. No mulla oli silloin alkuun, kun ei ryhmävasusta oikeastaan tiedetty vielä mitään, ei ollut koulutusta eikä ollut oikeastaan neuvojakaan, niin ei ollut oikein tietoa, mitä sinne olisi laittanut. Ja sinne tuli just silloin laitettua sellaisia asioita, että kunhan nyt oli tehty, kun oli kirjoitettu lauseita, mitä ajattelit, mitä siellä kuuluisi olla. Ja vasta sitten niin kuin vuosien kuluttua sitä pikkuhiljaa oppi käyttämään, kirjoittamaan sinne konkreettisia asioita. Et alkuun se oli semmoinen pakollinen paperi. Joo, vähän niin kuin tuntui siltä, että kirjoittaa nyt näitä korulauseita tänne, kun näin meidän pitää tehdä. Et se oli vähän semmoinen, että teki sitä tekemisen takia, ei sen takia, että olisi ehkä sisäistänyt, että mitä siinä kannattaisi tehdä. No mitä sitten, kun se prosessinomaisesti ryhmävasu sitten kasvoi siellä ja kehittyi siellä, niin minkälaisia onnistumisia ja hyötyjä te olette kokeneet, että ryhmävasusta tulee? No mä oon itse ollut ryhmissä töissä, joissa arki ja sen arjen pedagogiset ratkaisut saattaa muuttua aika useinkin, ihan jo niin kuin lasten tarpeiden vuoksi. Ja silloin ryhmävasu on sellainen paikka, mihin on helppo kirjata ne muutokset ja se, että mitä nyt tehdään ja minkä takia. Ja se tulee auki puhuttua myös tiimin kanssa, että se, että miksi asioita tehdään niin kuin niitä tehdään. Ja että sinne saadaan myös läpikäytyä se koko arki. Ja ihan samalla lailla mä ajattelin sitä aukikirjoittamista, että sitä pedagogiikasta tulee näkyvää. Ja myös ne sieltä ryhmästä nousevat ilmiöt, että jos ajatellaan 20 päivästä lapsiryhmää, niin sieltä nousevat ilmiöt, kun ne kirjoittaa siihen. Jotkut ilmiöt on toistuvia, jotkut ovat ainutkertaisia, mutta että niiden läpikäyminen, niiden arvioiminen ja niiden ratkaisujen löytäminen on paljon helpompaa silloin, kun ne on kirjattuna tämmöiseen paperiin. Ja myös se, että silloin se on koko tiimin käytössä, myös sellaisten ihmisten, jotka esimerkiksi tulevat sijaistamaan ryhmään tai ovat lyhyemmän aikaa tai jotain muuta, tai ihan esimerkiksi opiskelijat, niin silloin se pedagogiikka on auki kirjoitettu ihan jokaiselle. Ja toiseksi myös kaikille, että miksi asioita tehdään ja miten niitä tehdään ja missä tilanteessa niitä tehdään. Että tavallaan se pedagogiikan näkyväksi tekeminen sen ryhmänvasun avulla jokaisen arjen tilanteeseen. No ryhmävasun käyttöönotto ja käyttäminen luo myös niitä haasteita, niin kuin siihen alkuvaiheeseen jo kuvasittekin, niin jos nimeätte vielä niitä haasteita ja lähinnä myös sitä, että miten olette ne haasteet ratkaisseet. No kyllä se ensimmäinen ajatus oli se, että ennen kuin oivalsi sitä, että se on jatkuvaa kirjoittamista, jatkuvaa päivittämistä, niin alkuun se oli niin, että syksyllä tehtiin ryhmävasu ja tulostettiin se ulos ja sen jälkeen lisättiin sinne jotain yksityiskohtiin muutoksia, vedettiin jotakin yli, mikä oli loppupeleissä aika huono menetelmä sen takia, että siinä vaiheessa kun sitä pitää ruveta päivittää, niin se päivitystyö on tosi suuri koneelle. Ja mä oon edelleen sitä mieltä, että on hyvä idea tulostaa se ulos ja se pitää muutaman kerran vuodessa ottaa aina se päivitetty versio niin, että se näkyy koko ajan. Mutta kyllä se ajatus on se, että kyllähän sitä pitäisi jatkuvasti tehdä. Koska sitä arviointia tehdään jatkuvasti, niin se arviointi pitäisi myös näkyä. Ja mä itse tykkään tehdä niin, että mä kirjoitan sinne asia, mä pistän päivämäärän. Ja jos se asia loppuu, pistetään sinne päivämäärä. Tai jos sitä arvioidaan, niin arvioidaan sillä päivämäärällä. Mäkin sanoisin, että se on semmoinen koko tiimin yhteinen työväline. Että siihen voidaan palata vaikka joka viikko tiimipalaverissa. Että sitä ei tarvitse unohtaa jonnekin. Ja sitä ei tarvitse myöskään
mä ajattelisin, että et saada mitenkään kerralla valmiiksi, vaan että niinku pikkuhiljaa just ne ilmiöt, mitä nousee, niin ottaa just silloin tarkasteluun. Ja sitä ei tarvi aina käydä kokonaan läpi. Siitä tulee sellainen niinku työväline, mihin saadaan kirjattua kaikki yhteiset sopimukset ja ne lähtökohdat, mistä sitä työtä tehdään. No, mä koen ryhmän vasun suurimmaksi haasteeksi sen, että sinne tulee liikaa korulauseita ja liian vähän sitä konkreettista arkea. Että siellä pitäisi olla ihan konkreettisia asioita. Mikä on meidän tiimin, meidän kaikkien yhteinen juttu täällä ja miksi sitä tehdään ja miten sitä tehdään. Ja mä itse koen helpottavaksi tekijäksi sen, että me ruvettiin täyttämään tiimipalaverissa tätä ryhmävasua jokaisessa tiimipalaverissa sen sijaan, että niitä asioita, mitä siinä keskusteltiin, oltaisiin kirjoitettu palaverivihkoon, niin ne kirjoitetaankin tiimin kanssa yhdessä siihen ryhmävasuun. Eli tiimeissä on siinä tiimipalaverin aikana hirveästi hyvää pedagogista puhetta, joka ansaitsisi sen, että se kirjoitetaan sinne ryhmävasuun. Eli siinä samalla, kun keskustellaan, niin joku kirjaa niitä ylös. Ja sitten jos huomataan jossain palaverissa, että tämä ei enää pädekään, vedetään sieltä yli. Et parhaimmillaan joskus se ryhmävasu on ollut aikamoinen jo, että siellä on nuolia sinne ja nuolia tänne ja on vedetty yli ja on korostuskynää ja semmoista, että se koko ajan elää. Mm. Ja silloin ei myöskään tule sitä haastetta, että millä ajalla mä tämän teen. Mm. Onko Siirillä ja Hannalla vielä antaa jotain käytännön esimerkkejä tämän tiimipalavereiden lisäksi siihen, että miten tätä ryhmävasua sitten ihan oikeasti siellä arjessa tehdään? No kyllä se on jokaiseen palaveriin kuuluu, kun käydään läpi toimintaa, käydään läpi lapsiryhmää, käydään läpi mitä on menneellä viikolla tapahtunut. Ja se on se hetki, jolloin ryhmävasua päivitetään. Katsotaan, onko noussut uusi ilmiö. Hirveän tavallista on, että jatkuvasti nousee jotakin uutta. Tai että ollaanko ratkaistu joku asia. Tai että lähdetään kokeilemaan uutta projektia tai jotain ihan uutta asiaa ryhmässä. Toimiiko se, eikö se toimi. Se on se hetki, jossa sitä arvioidaan ja jossa ne arviot ja uudet asiat kirjataan siihen. Eli mä itse tykkään siitä, että se on sähköisessä muodossa ja se pidetään siinä ja se sieltä niin kuin päivitetään. Ja sitten aina se versio silloin tällöin tulostetaan sitten sinne seinälle, missä se ikinä säilytetäänkään, missä sitä voisit käydä katsomassa. Myös ne, jotka eivät ole tiimipalveluissa. Mä oon itse Espoossa töissä ollut aina integroiduissa erityisryhmissä töissä. Ja kyllä mä näen sen jotenkin, että ryhmävasu on ollut semmoinen paikka, missä ja mihin saadaan auki kirjoitettua sitä arkea, mitä kukakin tekee. Ja kun henkilökunta saattaa vaihtua, eikä ole esimerkiksi aikaisemmin vaikka ollut kahden lastentarhanopettajan ryhmässä, josta toki toinen on Elto tai muuten tehnyt erityislasten kanssa tai tehostetun tuen lasten kanssa töitä, niin siihen saadaan ryhmävasun avulla saadaan niin kuin auki kirjoitettua myös sitä, että mitä me tehdään. Ja yhdessä katsottua, että miksi tehdään. Ja myös sit kun on niin kuin hyvin paljon muuttuvaa arkea, niin se saadaan johonkin näkyväksi myös sijaisille ja opiskelijoille ja muille, että mitä me tehdään, koska ryhmätkin on tosi erilaisia, niin se ryhmävasun kun avaa, niin paljon oppii just siitä ryhmästä. Hyvä. Kiitos teille tästä keskustelusta.